Raimolla oli jo ensimmäinen kauppakorkeakoulun ja Aalto-yliopiston kauppakorkeakoulun ja Lähenergialiiton puheenjohtaja. Toivon teille tervetulleeksi tähän erikoislaatuiseen tilaisuuteen, jossa esitetään energiaoopperaa. Sen lisäksi meillä on paneeleita, kaksi kappaletta. Että koko tilaisuuden aikataulu nyt on tähän kirjoitettu, ne jotka eivät ole sitä aikataulua tarkkaan nähneet. Eli pidän lyhyen aloituspuheenvuoron, sen jälkeen esitetään ensimmäinen osa tästä Maamme oopperasta. Ja Maamme oopperan taustalta sanon nyt tässä jo seuraavan. Eli Oskari Noksukoivisto on tämän hankkeen takana ja hän oli hyvin aktiivinen energiaremontti liikkeessä ennen eduskuntavaaleja ja päätti oopperalaulajan koulutukseltaan kun on, että tästä asiasta pitää tehdä myöskin ooppera. Tämä on nyt ensimmäinen tilaisuus, jossa tästä oopperasta esittää katkelmia Lähienergialiiton kustannuksella ja tilaamaan. Ja mielestäni on erittäin tärkeää, että erittäin vakavassa energiapoliittisessa keskustelussa on myös kulttuuria ja huumoria, niin senkin takia tämä on mun mielestä ihan paikallaan. Lähienergialiitosta ihan lyhyesti. Nyt tiedätte, että hallitus valmistelee energia- ja ilmastostrategiaa, joka aikataulu kuulemma on sellainen, että ministerit päättävät 7.11. strategian sisällön. Ja sen jälkeen noin kuukauden kuluttua se tulee eduskunnalle käsiteltäväksi. Ja Lähienergialiitto, joka on toiminut vuodesta 2013, ajattelee, että tässä vaiheessa on hyvä, että myös me, jotka edustamme siis uusiutuvaa energiaa, tuulivoimaa, lämpöpumppuja, aurinkoenergiaa, tulisijoja, kaikkia uusiutuvan energian muotoja, että mekin ikään kuin riippumatta siitä, mitä hallitus valmistelee esittää, yrittää luoda tämmöinen kokonaiskuva. Usein on energiapoliittinen keskustelu sellaista, että puhutaan yhdestä asiasta kerrallaan, niin se kokonaiskuva olisi kuitenkin tärkeä pitää mielessä. Pyritään asettamaan kunnianhimoisia tavoitteita, ehkä nyt niin kuin Pariisin hengessä, ei pelkästään siitä lähtökohdasta, että mitä EU meitä vaatii, vaan ehkä vähän pidemmälle. Ja koen, että Lähienergialiiton keskeinen tehtävä on oikeastaan se, että tähän energiapoliittiseen keskusteluun saataisiin aktivoitumaan mahdollisimman paljon ihan tavallisia ihmisiä ja eri osapuolia, että tämä ei ole pelkästään keskustelua usual suspects porukoiden välillä. Ja nyt tarkoitus on se, että meillä on suhteellisen pitkällä tämä ohjelmaluonnos. Esitän sitä ihan muutaman katselman, vaan tarkoitus on, että meidän syyskokous 17.11. hyväksytään. Ja sen jälkeen joukkoistamme sen parantamisen, eli se tulisi sitten yleisesti nähtäväksi ja me edelleen sen valmistellaan. Kysymys ei ole siitä, että nyt strategia päätetään ja sitten toimitaan sen mukaan, vaan strategiat kehittyvät koko ajan. Ja ohjelman rakenne on tällainen, en puhu siitä enempää. Mutta tässä on ehkä kolme asiaa, jotka ympärille se ohjelma tulee rakentumaan, eli lisää uusiutuvaa energiaa. Mielellään meidän näkökulmasta ei pelkästään tämmöistä suurin luokan sellutehtaita, vaan myöskin sitten tämmöistä lähienergiaa. Jotta uusiutuva energia voidaan saada lisää, tarvitaan älykäs ja joustava energiatehokkuus sekä rakennuksissa, liikenteessä että sähköjärjestelmässä. Ja näillä sitten kohti näitä Pariisin tavoitteita ja koska meidän jäseninä on näitä liittoja ja yrityksiä, niin me tietysti pyritään edistämään liiketoimintaa, työllisyyttä ja vientiä. Että emme katso pelkästään tätä asiaa ikään kuin ilmasto- ja energiakysymyksenä, vaan siinä, että Suomi pitäisi todellakin saada jollakin tavalla nousuun. Tällaista kalvoa tai esitystä on käytetty. Helsingin Sanomissa eilen tai 24.10. oli uutinen, että Markku Almi, joka on uusiutuvasta energiasta vastaava henkilö siellä, että uusiutuvat ohittaa fossiilisen energian jo tänä vuonna. Mä oon hiukan skeptinen. Mä luulen, että näin ei tule tapahtumaan, vaan se tapahtuu vasta ensi vuonna. Ja mä oon ihan tarkkaan laskenut, että se tapahtuu 6.12.2017, kun Suomi täyttää 100 vuotta. Eli kun Äänekosken sellutehdas käynnistyy
lokakuussa ja ensi vuoden tuulivoimainvestoinnit saadaan toteutettua, niin silloin loppuvuonna plus tulee lämpöpumppuja edelleen lisää ja aurinkoa, niin 6.12.2017 tapahtuu historiallinen käänne, eli uusiutuvat ohittaa fossiilisen. Ja sitten lähdetään, hallituksen tavoitteenahan on, että uusiutuvan osuus olisi loppukulutuksesta 50% 2030. Mulla on hiukan kunnianhimoisempia. Tässä on nyt esitetty tämmöinen haarukka 50-60% laskettuna kokonaiskulutuksesta. Se tarkoittaa loppukulutusluvuissa semmoista 55, vähän yli. Eli me ollaan optimistisempia kuin tässä mielessä kuin hallitus, että on mahdollista. Ja me ehkä katsotaan, kun me edustetaan toimialaa ja yrityksiä, että koko asia niin kuin siitä näkökulmasta, että kysymys ei ole siitä, että EU sanoo, kuinka paljon pitää olla matkapuhelinten osuus puhelimista Suomessa, vaan, tai EU sanoo, kuinka paljon pitää olla uusiutuvien osuus Suomessa, vaan me tietysti yritetään se niin paljon kuin mahdollista. Mä eilen aika monelta esimerkiksi tuulivoimatoimijalta kysyin, että mikä teidän tavoite on 2025-30. No, on olemassa erilaisia tavoitteita, on olemassa realistinen tavoite, se mihin oikeasti pyritään ja vielä enemmän. Et tässä ei ole tavallaan ylärajaa sillä tavalla. Me niin kuin, pikemminkin nähdään, että tämä hallituksen tavoite ja EU:sta johdettu niin on ikään kuin minimitavoite, jonka päälle sitten pyritään. Sitten ehkä sellainen kommentti tähän energiapoliittiseen keskusteluun, joka on välillä aika tuimaa ja joskus vähän pessimististäkin tai tämmöistä. Mä jotenkin aistin, että se johtuu tästä tilanteesta. Me ollaan siinä tilanteessa, että nyt osa energiantuotannosta eli fossiilinen on tulossa alas. Se aiheuttaa paljon tuskaa siinä liiketoiminnassa mukana oleville, jotka sitä käyttää, että nyt pitää jotain uutta keksiä. Ja tämä uusi on vasta tulossa, eikä ole vielä ikään kuin markkinoilla ihan omaehtoisesti, vaan tarvitsee poliittista tukea. Ja tämä tilanne on ehkä semmoinen, joka on niin kuin, mutta kun päästään muutama vuosi eteenpäin, ehkä 5 vuotta eteenpäin, tämä tilanne on ihan selvä. Ja silloin on niin kuin ehkä, ei tarvita enää oopperaan enää aamutuimaan, vaan linjat on aika selviä. Se, mikä auttaa uusiutuvaa energiaa, on siis se, että me hyvin voimakkaasti ajetaan energiatehokkuutta. Ja jo nyt on nähtävissä se, että hyvinvoinnin kasvu on irrotettavissa päästöjen kasvusta. Eli tuossa on tilastollinen käyrä vuoteen 2015, keltainen on bruttokansantuote. Ollaan kuitenkin tuolla aika ylhäällä verrattuna siihen, missä oltiin, vaikka viime vuosina ei mennyt kovin hyvin. Ja päästöt on tullut alas, eli tuo aukko on kasvamaan suuntaan ja olla optimistisia, että tämä voi jatkua tällä tavalla. Ja tässä auttaa myös se, että meidän arvion mukaan, samoin kuin hallituksen arvion mukaan, energian kokonaiskulutus ei tule kasvamaan, vaan tulee tasaisesti vähän tippumaan, sähkön kulutus vähän kasvaa, mutta koko energian kokonaiskulutus tulee laskemaan. Ja tuossa nyt on yksi varovainen suora viiva, kuinka paljon. Jatkaan vähän sitä, mistä siis Suomessa energian kokonaiskulutus oli maksimissaan 2007, ja kaikkialla Euroopassa se on sen jälkeen tullut alaspäin. Tämä auttaa sitten tässä asiassa. Sitten me ollaan tehty jonkin verran laskelmia, että mitä nämä eri energiamuodot voisivat olla. En mene tähän yksityiskohtiin, mutta kun Lähienergialiitossa me ollaan ehkä erityisesti kiinnostuneita, ei pelkästään tästä, tämä puuenergiapuoli keskitetyssä muodossahan menee erittäin hyvin tällä hetkellä. Ja myös nestemäiset biopolttoaineet on todennäköisesti menossa erittäin hyvin. Niin me ollaan ehkä enemmän keskitytty sitten tuulivoiman, lämpöpumppujen, aurinkovoiman tämmöisen lähempänä tavallisia kuluttajia oleviin. Ja nämä luvut on oikeastaan harjoituslaskelmia vain siitä, että miltä se näyttää, että onko se mahdollista, että se olisi 50% kokonaiskulutuksesta 2030. Mutta tämä on vain alkuverryttely. Ja tosiaan tavoite meillä on aika tärkeää mun mielestä se, että tässä on niin kuin kysymys ei ainoastaan päästöjen vähentämisestä, vaan liiketoiminnan kasvattamisesta.
ulkomaisen fossiilisen tuonnin korvaamisesta ja myös teknologian viennin kehittämisestä. Me nähdään siis, että energia- ja ilmastostrategia pitäisi voimakkaammin kytkeä viennin kehittämiseen. Tavallaan teollisuuspolitiikan ja energiapolitiikan välillä olisi voimakkaampi kytkös kuin ehkä tällä hetkellä on. No, tämä lyhyesti nyt tästä ohjelmasta, jota ollaan tekemässä.